se on minä täällä ja tässä on radio-ohjattava auto ja tässä on siihen ohjain. Oota pikkuisesti näin. Ja juttu on silleen, että mä oon tehnyt itselleni tehtävän. Ja se tehtävä on silleen, että mä en jaksa enää oikeastaan pelata normaaleja pelejä niin kuin mun pleikalla. Esimerkiksi vaikka nyt otetaan Rocket League. Niin mä mietin, että ehkä helpompi tapa olisi tehdä Rocket League oikeassa elämässä. Tavallaan. Joten mä oon nyt, tää on vasta kehityksessä. Tää mitä mä oon just nyt tehnyt. Te saatte tehdä tän itse kotona. Kaikki saa tehdä tän ihan vapaasti. Kaikki saa tehdä. Ja mulla ei ole tähän ohjeita, mutta mä oon tehnyt siis sellaisen areenan. Tollasen. Niin pitkä nelikulmio, niin 2 nelikulmiota laitettuna yhteen. Ja sitten siellä on maalit molemmilla puolilla. Ja ottaa 2 radiojohtavaa autoa. Ja sitten ottaa tällaisen pallon, tällaisen esimerkiksi. Ja sitten pelaa sillä Rocket Leaguea. Jos ette tiedä mikä Rocket League on, niin tää ei ole sitten mikään sponsoroitu juttu, mä vaan haluan sanoa. Mä oon keksinyt tän ihan itse tän idean. Joten Rocket League on, oliko se muistaakseni vuonna 2015, kun se lähetettiin sellainen peli nimeltä Rocket League. Niin se peli on sellainen, että sä pelaat autoilla, sä pelaat jalkapalloa, niin on niinku 1v1, eli toisiaan vastaan, 2v2, eli kaverin kanssa 2 vastaan, ja 3v3, eli 3 vastaan 3, ja sitten kai oli vielä 4 vastaan 4. Niin sä yrität vaan tehdä maalin siinä, ja joo. Se on oikeastaan aika lailla kaikki. Ja nyt mä menen näyttämään sitten, mitä mä oon tehnyt. Tää on sitten vasta alkujutussa. Tässä ei ole lattia. Tässä ei oo mitään sellaisia kurved-seiniä tolla, että jos pallo menee siihen, niin ne tulee takaisin alas. Sitä mä oon vasta rakentamassa. Et nyt mä oon vaan saanut siihen kehikon ne seinät. Tai jos mä näytän tälle, noin, seinä, ja noin seinä, ja sitten noin. Ja toisella puolella sama, noin. Ja sitten se on, mä voin mennä näyttämään sen nyt, ja siis pystyy pelaamaan Rocket Leaguea tavallaan. Joten mä otan nyt tässä mun pallon. Mulla on täällä toinen radio-ohjattava auto, oon testannut tätä mun kavereiden kanssa. Ja täällä ulkona on vähän kylmännyt, mutta mä näytän sen nyt teille pieni hetki. Joten siinä on mun itse tekemä pieni areena. Jep, ei näytä ihan parhaimmalta. Mä oon nyt rakentanut tän, nikkaroinut itse. Että joo, tähän tulee lattia, tää on nyt vasta terassilla. Sitten siihen tulee tällaiset pienet kakkosten palaset niinku kahtia, että niistä tulee kolmioita. Ja ne on sitten niinku tälleen sivuttain. Ja jos pallo menee siihen, niin sitten tulee alas takas, koska joskus se jää tänne nurkkaan, sitä ei saa pois ja sitten se pitää ottaa sieltä ja heittää takaisin peliä sitten vasta pelata. Niin mä nyt voin näyttää, mun käsi. Mä voin nyt näyttää, että jos mä nyt laitan tämän päälle ja samoin ohjain päälle. Ja sitten te voitte laittaa 5 minuutin timerin. Ja sitten te voitte pelata toisianne vastaan. Ja nyt mulla ei ole käsiä näyttääkseni tätä, koska mä tarvitsen 2 kättä. Joten mä yritän nyt saada näyttää tämän järkevältä. Onko tämä hyvä? Ei ole varmaan. No ehkä me jotenkin. Mä otan yhdellä kädellä. Joten tässä. Joo, ei tää näytä järkevältä. Mä yritän. No niin, nyt. Joten nyt mulla on nämä mun molemmat kädet, nämä on mun jalkojen välissä nyt. Niin mä pystyn tällä vaan ottaa pallon ja sitten tehdä maali. Ja sitten mä voitan ja mä teen mun voiton kanssa. Ja tää on erittäin hauska peli, voitte testata tätä itsekin, jos teillä on kaikenlaisia puutavaroita.
En tiedä, jos nyt mun ääni meni blurriseksi, että menis mun niinku jalat mikin eteen tai mitään sellaista. Mutta joo. Kato. Toffee se vaan siellä. No mutta. Joten tää peli menee tälleen. Kuten näette, mä sain maalin. Ja tää saa kuka tahansa kokeilla. Mä voin nyt kertoa, miten mä tein tän. Joten nyt, jos teillä on radiojohtavat autot, niin saatte vaan niitä käyttää. Jos ei, niin ehdotan mennä ostamaan sellaisia, jotka pystyy kääntymään nopeasti. Koska muut, niin sitten jos sun pitää kääntyä, niin sun pitää vähän nykiä siitä koko ajan ja se kestää tosi kauan. Sori, tossa oli roskis, joo. Mutta, joten juttu on silleen, että mä oon rakentanut tästä, että 2 lankkua. Nämä lankut on 3 metriä pitkät ja 3 metriä pitkät. Sitten tässä on tämä täältä tänne on 1,5 metriä. Että tässä on 0,5 metriä, tai 0,5 metriä, 0,5 metriä ja 0,5 metriä. Ja ne on jotain 20 sentin, 20 sentin välejä. Sama puoli täällä. Eli 50 senttimetriä, 50 senttimetriä, 50 senttimetriä. Ja sitten takas 50, 50, 50. Ja kuten mä sanon taas uudelleen, kuka tahansa saa tätä testata. Joten mä toivon, että tykkäsitte videosta ja näyttäkää kavereille ja tehkää tämä sitten itse, jos haluatte. Jes, se olisi siis moro.